Morjens kaikille katsojille ja tervetuloa seuraamaan Asetin ensimmäistä tubetusta. Minä olen Haanpään Aarne ja perustin viime kuussa Aset-nimisen osakeyhtiön. Päädyin tähän ratkaisuun monestakin syystä, mutta tärkeimpänä katson heränneeni kiinnostuksen opiskellessani TTY:llä eli Tampereen teknisessä yliopistossa signaalinkäsittelyä ja myöhemmin työelämässä ollessani tietohallintojohtajana erässä yrityksessä, jossa oli tämmöinen Internet of Things-projekti, jonka vetämisestä minä vastasin. Ja nyt viime keväänä kävin tämmöisen Big Data-osaajakurssin, jossa sitten varmistui tämä pikkupojasta saakka ollut haave oman yrityksen perustamisesta. Ja tässä täytyy kertoa nyt vähän taustasta sen verran, että tässä 2000-luvulla on ollut vallalla tämä megatrendi, eli digitalisaatio, ja se ei ole voinut tietenkään keneltäkään jäädä huomaamatta. Ja se tarkoittaa sitä, että palvelut ja tuotteet muuttuvat koko ajan jollain tavalla hyödyntämään erilaista dataa. Tai jos ne eivät tee näin, niin ne tippuvat ajan myötä pois kilpailusta, koska kilpailijat kumminkin tekee aivan tätä samaa. Monet suomalaiset yritykset ovatkin jo investoineet erilaisiin pilvipalveluihin, sähköisen taloushallintoon, tuotannonohjausjärjestelmiin, digitaaliseen markkinointiin somessa ja hakukoneissa ja sitten tähän Internet of Thingsiin, eli datan keräämiseen suoraan niistä tuotteista. Myynti siirtyy suurelti verkkokauppoihin jo ruokakaupan puolellakin. Verkkokaupan kasvu näin korona-aikana on ollut huikeata ja monessa muissakin tämmöisissä kulutustavaroissa ainakin ja business to customer tyylisissä tämä verkkokauppa jatkaa valtavasti kasvua. Näistä järjestelmistä tulee tietysti valtavasti dataa ja maailmanlaajuisesti tätä dataa pidetäänkin jo kaikista arvokkaimpana resurssina maailmassa. Se ohitti vuonna 2017 erään lehden artikkelin mukaan jo öljyn. Ensimmäinen vaihe yrityksillä on tietysti kerätä tätä dataa yrityksen liiketoiminnan kehittymisen rinnalla. Mutta ongelmaksi sitten, kun sitä alkaa kertyä, niin muodostuu se, että sitä tulee ihan valtavia määriä, miljoonia rivejä, eikä kelläkään ole oikein siellä yrityksessä välttämättä aikaa perehtyä siihen, käsitellä sitä ja analysoida sitä ja lopuksi vielä visualisoida sillä, että muutkin ymmärtää, mistä on kyse. Tähän ongelmaan on kuitenkin nykyaikaisia helppokäyttöisiä ratkaisuja, joiden käyttöönotossa haluamme auttaa suomalaisia pieniä ja keskisuuria yrityksiä. Näitä tuotteita kutsutaan yleisesti business intelligenceksi. Suomeksi termi kääntyy mielestäni parhaiten liiketoimintatiedon hallinta. Ylivoimainen johtaja ja hintalaatusuhteeltaan paras valinta mielestäni on Microsoftin Power BI, jolla on kyllä joitain rajoitteita, mutta ne ovat tämmöisiä reaaliaikaisuusvaatimuksia, ja jos yritys on jo investoinut johonkin muuhun pilveen kuin Microsoftiin, niin siihen liittymiseen tarvitaan toinen ohjelmisto. Ja tämä olisi mielestäni paras valinta olisi ruotsalainen Qlik. Ja näihin molempiin tässä edellä mainitussa Big Data-osaaja koulutuksessa perehdyin perusteellisesti. Tämä koulutus kesti 5 kuukautta ja oli aika, sanoisinpa jopa työläs. Mutta tässä sen työharjoittelun myötä opin ja ymmärsin sen, että minun osaamistani voitaisiin hyödyntää monessa muussakin pienemmässä yrityksessä ja voisin auttaa yrityksiä nimenomaan rakentamaan tämmöistä modernia raportointia tai sitten etsimään ratkaisuja sellaisiin ongelmiin, mitkä voi olla ratkaistavissa datan avulla, eli datan louhinnalla. Ja me nyt tänä Asettina tarjoamme näitä työkaluihin ja niihin edullista käyttöönottoprojektia, jonka tuloksena yritykset saavat ensimmäisen dynaamisen raportin käyttöönsä ja he oppivat päivittämään sitä omalla datallaan. Jatko riippuu yrityksestä itsestään. He voivat jatkaa tutustumista tähän ohjelmistoon itsenäisesti tai vain päivittää aina uudet datat siihen jo syntyneeseen raporttiin. Me emme halua aiheuttaa yritykselle niin sanottua toimittajalukkoa, mutta jos he haluavat päivityksiä tai uusia ominaisuuksia tai kokonaan toisen raportin, tarjoamme mielellämme myös jatkokehitystukea. Raportti ja datat jäävät yrityksen hallintaan omaan ympäristöön ja meitä sitoo meidän allekirjoittamamme salassapitosopimus, mikä takaa, että en paljasta niiden
datojen sisältöä kolmansille osapuolille. Tämä on meille tärkeä asia ja meidän maineemme kannalta hyvin tärkeää, että meihin luotetaan ja haluamme olla tämän luottamuksen arvoisia. Säilytämme projektista halutessanne varmuuskopion ja säilytetään tietysti meidän palvelimillamme GDPR:n mukaisesti niin kauan kuin on oletettavissa, että sitä voidaan jatkossa hyödyntää. Tällä keinoin yritys saa puolen vuoden etumatkan Business Intelligencen käyttöön ja parhaimmissa tapauksissa tämmöinen projekti voi olla ohitse viikossa. Se edellyttää toki, että kaikki yrityksen resurssit on käytettävissä ensimmäisissä tapaamisissamme jo. Meillä on koko syksyn osalta hyvin aikaa aloittaa näitä projekteja ja toivommekin, että jos teidän mielenkiinto heräsi, ottakaa rohkeasti meihin yhteyttä, niin keskustellaan lisää. Kiitos katselemisesta ja hyvää päivän jatkoa.